Se on Musta-Pekka Ruusku, morjesta pöytää. Projekti etenee, Ironman paita hankittu. Mulla oli viime lauantaina mun ensimmäinen skaba, yhtään missään. Mä osallistuin Helsinki City Run puolimaratoniin ja mun aika oli 1:39:50. Vaikka se on tosiaan tommonen juoksukisa ja mitä mäkin olin ehkä pelännyt, että okei, juoksukisa, että sun pitää olla niinku ihan saakelin tikis kunnossa, mutta ei, se onkin ihan jotain muuta, se on niinku enemmänkin tommonen, tai ainakin Helsinki City Run, semmonen tosi kiva niinku päivä yhdessä viettää, vaikka perheen parissa sitä aikaa ja silleen jolkotella menemään myös halutessa. Että. Ja lisäksi tässä hiljattain järjestettiin triathlon messut Espoossa. Siellä pääsi muun muassa testaamaan Tauconin kenkiä. He tekivät sulle tämmösen juoksijaprofiili, jossa sulla otetaan kaikki, että mikä se sun juoksuasento on ja muuta. Ja sitten sä saat tailor-made kengät, jotka on veistetty sun tyyliin sun jalkaluita varten. Ja sitten oli tämmönen Swift pyörätrainer-peli. Pystyy tämmöisen virtuaalimaailmassa ajamaan erilaisia vaikka vuoristoreittejä ja sitten kun se sun pyöräilijä emoji tai mikä avatar lähtee niin kuin ylämäkeen, niin sitten sun pyörätreeneri menee automaattisesti myös silleen, niin kuin kovemmille vateille ja näin. Ja sitten sä pystyt ajamaan kisoja sitä sun omaa avatarta vastaan, miten sä oot ennen pyöräily ja sitten myös tämmöisiä muita pyöräilijöitä vastaan ympäri maailmaa. Lisäksi siellä oli toi Tallinna Ironman. Hän löytyi paljon pyöräilykenkiä ihan super hyvissä tarjouksissa. Samoin märkäpupuja, että jos ajattelee, että ensi vuonna olisi ehkä hyvä ostaa uusi märkäpuku, niin suosittelen, että kannattaa ehkä ympyröidä toi toukokuun alku myös ensi vuodelta, että silloin triathlon messut tulossa. Ja, joo, näillä messuilla mulla oli myös hauska päästä haastattelemaan triathlon harrastajaa. Kysyin häneltä muun muassa, että okei, kun on triathloni aloittanut, niin mitä kaikkea se on tuonut tullessaan ja muun muassa hänen kisaohjelmastaan. Mutta mennään kuuntelemaan, miten tämä haastattelu meni. Täytyy muuten sanoa, että messuilla oli valitettavasti aika kova tausta, melu, pahoittelut siitä, mutta toivottavasti saatte kuitenkin olennaisen asian sieltä poimittaa. Ei muuta kuin mennään katsomaan. Kuka sä oot? Alex vaan, tällainen triathlon harrastaja. Mikäslainen sulla on kisaohjelma tälle vuodelle? No, mulla oli elämäni ensimmäinen kevätmaratoni tuossa viikko sitten ja nyt sitten kevät ja kesä lähtee sillä tavalla liikkeelle, että ensimmäinen triathlon on Vantaan pikamatkan SM:t, sitten Lahden puolikas Ironman, sitten Joroinen ja sitten Ahvenanmaalla olympiamatka. Siinä on kesän triathlon suunnitelma. Onko joku näistä pääkisoista? No ei oikeastaan, että kaikki tehdään ja yritetään niin kuin omaa ennätystä niin kuin aina. Pikamatkalla olisi toki kiva päästä podiumille, mutta mä en tiedä, se Vantaan juoksu on mulle ihan mahdoton, se on niin mäkinen. Sitten Lahti Ironman tulee vaan kokemuksena olemaan hieno, että Suomen ensimmäinen virallinen Ironman-kisa. Ja sitten Joroisessa yritetään aina ennätystä, mutta sehän on vähän säästäkin. Sitten kun ollaan kisassa ja iskee ne hirveät maitohapat vaikka kisaa vasta jo alussa ja tulee semmoisia epäilyksen hetkiä, että kuinka tästä oikein jatkaa eteenpäin, niin olisiko sinulla jotain 3 pointtia tai vinkkiä siihen, että mitenkä kohdata tällaista hetkiä? Joo, no ehkä ensimmäisenä on se uinti, että kannattaa käydä järvessä uimassa toivottavasti muutama kaverin kanssa ennen kuin menee siihen mahdolliseen kasaan. Että se voi olla aika pelottava kokemus, vaikka se loppupelissä ei ole ollenkaan pelottava. Et siitä kannattaa selvitä ja mennä rauhassa. Mulle tuli ensimmäistä kertaa, kun mä uin, niin ihan sellainen kunnon hyperventilaatio, että mä joudun selällä siellä menemään ja muuta, mutta siinäkin selviää. Sitten tietty se maitohaput pyöräilyssä, niin siinä voi sitten himmata. Et ei missään nimessä kannata heti lähteä polkemaan täysin. No jossain pikamatkakisossa pitää tietty vetää aika limitillä, mutta jos on pidempi matka, niin antaa ensin niin kuin jalkojen tottua siihen. Ja kolmas vinkki on sitten, että kun on tarpeeksi harjoitellut sitä, että pyörälenkin jälkeen hyppää suoraan juoksemaan, niin kyllä se sitten siihen tottuu tosi nopeasti. Et mä sanoisin, että se on 3, 4, ehkä 5 harjoituskertaa, jos se tullaan pitkän pyörän päältä tai keskipitkän pyörän päältä, niin jostain 2-3 kilometriä, niin se on siinä. Okei, kiitos. Mites onko sulla vauhdin jakamiseen jotain vinkkejä? Tai miten sä itse esimerkiksi jaat vauhdien kyseessä? No oikein, että jos on pikamatka, niin silloin mä vedän kyllä all out niin kuin alusta loppuun. Että siinä mennään niin kuin laikkapunaisella ja sen yleensä huomasti sykkeestä myös jälkikäteen.
Sitten olympiamatkalla mä menen kyllä aika kovaa myös, mutta mä haluan aina säästellä vähän siihen juoksuun. Ja sitten puolimatkalla niin mittoihin mennään, niin sitten mennään vähän niin kuin fiiliksen mukaan. Että oikeastaan kaikki mun puolimatkakisat ne on olleet joko Joroisissa tai Turussa ja siellä on ihan hyvät pyöräreitit, siinä ehtii sitten hyvin miettiä. Joskus on pyörä jalkaa, joskus ei. Ja aika usein se menee sillä tavalla, että jos on aivan usvasen hyvä pyörä, niin silloin juoksu ei kulje. Kun taas on ollut huono pyörä, niin silloin juoksu kulje. Näin se vaan valitettavasti. Sä oot tunnettu siitä, että sä oot sanonut, että tunti urheilua tuo 2 tuntia jaksamista päivää lisää, niin millä ihmeellä me saataisiin suomalaiset liikkumaan enemmän oksuvarkia tai ideoita? No kyllä se itsestä pitää lähteä. Eli se tunne, että liikunta, ravinto ja uni, lepoisuus hyvässä tasapainossa, niin antaa paljon enemmän virtaa. Sitä ei voi oikeastaan koskaan potkaista ketään liikkeelle, nyt tuosta treenaamaan. Englanninkielinen sana, jota käytetään nudge, eli se on pieni tökkäsy. Tökkäsee ihmisiä oikeaan suuntaan, antaa insentiivejä vaikkapa sähköpyöriin tai pyörien ostoksiin, tekee parempia teitä ja niin edespäin. Mutta kyllä se pitää itsestä lähteä, tulee sellainen aha-elämästä, hei, kyllähän mä voin aika paljon paremmin kuin mä liikun mahdollisesti. Se voi olla ihan omaa liikuntaa. Ei tarvii vetää niitä tällaiset lykrat päällä tuolla hikihatussa, vaan ihan kävelyt, rappuset, pyöräilyt, pienet uinnit, jumpat, tämän tyyppiset. Ja se on hyvän olon kautta se. Mitä triathlon on antanut sulle? 3 pointtia. Kyllä se on antanut uuden tyyppisen elämäntavan. Sitten se on antanut hirveästi uusia kavereita. Ja energiataso, jota mulla ei sanotaan vuosista 20-40 missään vaiheessa ollut. Ja ehkä mä sen sanoisin monelle, jotka pelkää uimista, niin se on ihan erilaista, kun se märkkäri pannaan päälle. Et se oikeasti kelluttaa kuin pelastusliivi, ettei siitä muuta putikoimaa ja sitten sen jälkeen pyörän päälle ja vähän juoksua. Kaunis kesäpäivä. Kyllä, kiitos paljon. Oikein mukava viikko. Kiva, kiitos. Noniin, kiitos. Sitten. Joo, kiitos vielä todella paljon Aleksille, että ehti kiireisenä miehenä tulemaan tähän 02 Ironmanin haastatteluun mukaan. Seuraavassa jaksossa me juodaan sitten bissee oikein urakalla. Nimittäin alkoholittomat oluet, niiden suosio on noussussa jopa 30%. Sitä juodaan nyt enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Niin mä kerään semmoisen pienen juriin koolle. Ja me juodaan erilaisia tämmöisiä alkoholittomia oluita, joita saa ihan normikaupasta ja annetaan niille pienet pisteytykset. Tällaista seuraavassa jaksossa, ei muuta kuin kiitos kun jaksoit seurata ja törmäillään! Woohoo!